Tyylirikkoa tässä höpissä ja tää on niistä toinen. Tarkoitus on vetää niinku oikein reippaata versiota noista vanhoista mun biiseistä, mutta tää seuraava biisi on kaikkea muuta kuin reipa. Ja tää on semmonen rock, tää on yksi niistä harvoista laulusta, että minkä mä oon kirjoittanut ennen kuin mä oon säveltänyt. Mä oon kirjoittanut tää semmoselle tytölle, mikä jätti mut. Mä keksin nyt muuta vaan myöhemmin, mä sitten säkälsin, unohtui sitten. Tämmönen on ollut.